Heinävesi on minulle rakas kotiseutu. Heinävesi on mulle juuret. Paikka, missä voi rauhoittua. Hiljaisuus, rauha. Tämä luonnon rauha ja vesistö. Ihmiset ja ympäristö. Luonto, sitten ne on just vesistöt ja kaupungista kun tänne tullaan, niin täällä on rauhaa, erilainen ihmisten asenne. Kesä oli hyvä, talvi hyvä, erilainen. Hyviä tapahtumia, kuten juuri musiikkipäivät. Tänne on todella mukava tulla. Täällä me viihdytään ja tämä on meille molemmille, myös mun puolisolle, kotiseutu. Monipuolinen paikka. Täällä on helppo olla, helppo hengittää ja hyvin monenlaisia ihmisiä. Niin se on oikeastaan sitten kaikista tärkeää. Kyllä täällä koti on.